Sul, eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Ja kuten huomaatte, ollaan siis Amalia Harjun luona, eli ollaan tässä kohti kuuluisuutta Let's Play parissa. Ja viimeksi tosiaan käytiin siellä keikalla ja saatiin kultaa, eli päästiin eteenpäin tässä meidän tavoitteessa. Ja mitäs meillä sitten täällä on? Eli saavutat taso 7 näyttelemisissä, vastaanota palkintoja, ansaitset kultaa TV-näyttelijä keikasta. Okei, eli ihan mielenkiintoiset jutut. Tossa noin. Eli mitäs meillä täällä on? Eli saavutat taso 7 näyttelemisessä, vastaanota palkinto ja ansaitse kultaa TV-näyttelijäkeikasta. Eli ihan jees, tommoset mielenkiintoiset jutut. Ja viime osassa tosiaan saatiin niitä siemeniä ja niitä, niin mä tein silleen sitten, että mä säästin 2 jokaista kukkaa ja mä istuttelen ne nytten tonne. Ja täällä on tämä Thornin antaman ruusun, niin istutetaan sekin ja sitten vaalitaan sitä suurella rakkaudella. Ja tässä osassa mulla olisi siis ideana se, että viedään Amalia ja Thorne treffeille ja sitten ne puhuu siellä siitä agentista, niin kuin tästä, niin kuin agenteista. Ja Thorne sitten niin kuin vähän sanoo Amalialle, että sun kannattaisi vaihtaa ja sitten vaihdetaan yhtiötä ja katsotaan mitä muuta meidän suhteellemme käy. Mutta joo, lähdetään siis pelaamaan. Ihan ensimmäisenä voisit kyllä puhdistaa tuon ja käy sitten vaahtokylvyssä, koska sä tarvitset myös hupia. Ja sitten käydään istuttamassa nämä, niin saat vähän puutarhanhoitotaitoa siitä. No niin. Mene vain. Ja mä en yhtään tiedä, mitä meidän sukulaisille kuuluu. Mä en oo kattonut. Ai niin, tänään on pelottelupäivä. No ihan ok, meillä on pelottelupäivän treffit siis. Ja kuuluuks meidän sukulaisille mitään? Okei, meidän yksi serkku on ainakin vanhus. Mä en muista kellä muulla. Näistä on tullut peinejä. Ja tota, no se olikin se yksi on aikuinen sitten. Mut joo. Selvä. Elikkä jotain semmoista ainakin. Ja voitais taas ripustaa koristeita. No niin, hienoa. Nyt meillä on siis koristeitakin. Noin. Joo, hyvä. Istuta vaan se. Sitten mitäs meillä on täällä? Karkki vai kepponen? Sit ois aavemainen henki ja naamiaispukuihin pukeutuminen. Mehän voitais vaikka Thorne pyytää illalla sitten tänne näin, että jos me vaikka Thornen kanssa pukeudutaan vähän johonkin naamiaispukuihin tai jotain, en tiedä. Mutta ei nyt ainakaan vielä. Ja meillä rupeaa näyttämään siltä, että me et sä käynyt siellä vessassa. Et ilmeisesti. Sit sä voisit tota, kyllä katsoa jotain vaikka komediaa, niin sun hupi nousis vähän sen ehkä siitä. Ainakin toivottavasti. No niin, joko ne olisi kohta laitettu. Ja näitä pitäisi kyllä kastellakin. Käypäs nyt ensin vähän tota, vaikka siellä vessassa. Ja no niin, no sen hupi nousi tosta noin, niin ei nyt tarvita hirveästi sitten. Ai niin, kun se on koira-ihminen, niin se varmaan niin kun toi hupi nousee sitten nopeammin. Joo, sitten kastele kaikki. Hyvä. No niin, käypäs kastelemassa se. Ja sit sä voisit kastella nämäkin kaikki. Tule vain kastelemaan. Hyvä. Kunhan me ollaan kasteltu nämä, niin soitetaan sille Thornelle ja lähdetään käymään syömässä jossain. Hei, kastele kaikki. No niin. Ei kun kastele vielä ne. No niin, ja pikku hetki, katsotaas täältä nyt sitten. Eli Thorne on täällä ja voidaanko me, mistäs me voidaan kutsua se sitten tonne treffeille täältä. Eli pyydä treffeille. Ja jes, me pystytään pyytämään se. Eli lähdetään Thornen kanssa treffeille. Eli nähdään treffeillä. No niin, eli mä toin nää 2 tänne Jess-laamaan, minkä mä oon laittanut Newcrestiin, niin treffeille tosiaan, koska tää on semmonen vähän fiinimpi ravintola ja musta niinku tuntuu, että tää voisi olla ehkä semmonen hyvä paikka näille nytten. Eli
Saa modelmat Simit flirtaileviksi yhtä aikaa ja pyydä pöytää. Eli mennäänpäs pyytämään sitten pöytää. No niin. Olepa hyvä ja pyydä pöytää. No niin, katsotaas mitä sitten käy. Ainakin saadaan pöytä nytten. Katsotaan minne se meidät laittaa. Okei, tää ainainen pöytä. Sama pöytä mikä on aina. Joten tota... Eli kerro treffikumpparinne tarina. Ja sitten oli tota flirttaile. Iskurepliikki. Ja pystytäänkö me kertoa täältä? Kokeillaan tätä hauskaa juttua. Meneekö se sillä? Hauska. Kerro tuhma vitsi. Ei se varmaan toi hauska tarina mene sillä, mutta kokeillaan. Olisiko täällä mitään? Kehuskele Karin synti voi olla. Ei nyt ehkä sekään. Keskustele syvällisesti, koska se sopii hyvin. Sitten kehu ulkonäköä. Hyvä. Sitten voitte tilata vihdoin ja viimein jotain. No niin. Eli otetaan päivän erikoiset molemmille ja katsotaan sitten mitä muuta täältä voisi ottaa. Eli otetaan vaikka tota nauda tolle ja otetaan me sitten tämmönen sammal munajuttu ja noin. Eli siinä olisi meidän ruuat. Apua. Ja sitten voidaan keskustella taas syvällisesti, jos se antaa meidän herra dramaattinen tarina. Miksi se juttelee meidän vampyyreistä? Onkohan sillä jotain salaisuuksia? Oi, Luna meni tos. Sillä on niin kaunis toi asu. Hyvä. Sitten romanttinen. Kehu ulkonäköä taas. Hyvä. Sitten, jokohan tää kohta niinku menis sinne. Uskallias kysymys. Yes. Ainakin näyttäis hyvältä. Mitähän muuta me voitais keskustella ihan tuosta työjutusta. Kehutaan ulkonäköä. No niin, miten en ole yhtään yllättynyt, että se on... Ja joku Honda tuli tähän meidän keskusteluun. Me ei haluttaisi sua kyllä Honda tähän. Kerro sisäpiirivitsi ja... Mitä sinä? Mitä? Apua! Anteeksi häiriö, mutta olen kuullut, että kuinka mahtava henkilö olet. Kiinnostaisiko sinua tehdä antelias lahjoitus hyvän tekeväisyyteen? Meillä on 12 000, mutta me saataisiin julkisuutta, jos me tehtäisiin tonnin lahjoitus. Totta kai me lahjoitetaan. Julkisuus on aina hyvästä. Noin. Rahaahan se vain on. No niin, ja kohan me kohta saata ruokaa, vaikka flirttaillaanpa sitten tässä. Voisitko sinä nyt mennä pois? Me ei haluttaisi niinku sua tähän keskusteluun. Täällä on niinku... No niin, nyt tulee meidän ruuat. Hyvä. Yes, kiitoksia paljon. Ja voitais ottaa kuva tästä, kunhan nää syö tässä. No niin. Noin, nyt meillä on kuva siitä. Siis tämähän kaikki on Amalialle ihan uutta. Eihän se ole niin kuin ennen tämmöisille jutuille päässyt ylipäätään. Otapas kuva siitä kokeellisesta ateriasta ennen kuin sä syöt sen. Hyvä, sä sait kurmet ton taidon. Sit sä voit muuten tota... Kunhan sä oot... Ai niin, kun sä et pysty ilmaisemaan, mutta sä voit tota... Lisää Instagram-tarinan sitten. No niin. Ai niin, meidän piti keskustella tosta ateriasta, että me saadaan niinku toi... Joo. Keskustellaan nyt nopeasti siitä ateriasta jotain, kun meillä on vielä aikaa. No niin, äkkiä nyt. No,
Hyvä. Voi ei, paparazzi. No niin. Jes, me saatiin kultatreffit. Mikä on hyvä juttu. Jes, ja sitten tehdään silleen, että kun meillä on hetki aikaa vielä, niin mennään tänne näin. Mennään yhdessä tänne. Toivotaan, että me kerätään. Noniin, romantiikkafestaritkin. Tuleeko se Torane nyt tänne? Hei, tänne yhdessä. Tulee. Jes, me saatiin ainakin kultatreffit. Ja mitä sinä nyt teet? Voi ei, ihmisystäviä. No me saatiin ne treffit, niin mennään tänne ja otetaan Torane mukaan. Ups, just muistin tuossa äsken, kun lähdettiin tuolta, niin arvatkaa muistettiinko me maksaa? Ei. Eli minkään onnistuneen tapahtuman järjestämiseen. Eihän me tätä järjestetä. No, en tiedä. Mut siis me ollaan tosiaan nytten täällä ja tarjolla. Ja no joo, rahaahan se vaan on. Otetaan yhteiskuva ja tarjotaan lahjaa. Ei mennäkään voi. Sitten tutustutaan nyt tähän näin. Sä nyt et kyllä taas pysty tekemään yhtään mikään mut pukeudu. Vaikka yksi sarvislaamaksi. Yes, saatiin se sentään tehtyä. Mut asut ja vaihda asu ja mä ulkoasu. Sitten, okei, tarjosit lahjoitusta. Mennään nyt sitten tämän Tornen kanssa jonnekin piiloon, vaikka vähän sen. Mennään vaikka, täällä jossain piti olla se ranta. Niin mennäänpäs juttelemaan. En minä sinun kanssa halua jutella, kun kylläpä tämä nyt on vaikeeta. Juttele keskustele ruoanlaitosta. Voisit sä nyt Torne sitten kerro samaisuus. Ja onks täällä nyt te? Oi, se halas meitä. Mennäs juttele tässä näin. Yes. Elä sinä tule. Ja nytten mennään tänne. Apu. Tänne näin. Rantaan ja juttele tässä. Joo, elikkä mennään siis tänne nyt sitten. Toivotaan nyt, että me päästään silleen ihan kahdestaan. Hienoa armas, että olet kuullut jotakin. No niin, tuletteko te? No voi hemmetin mehdi. En mä sun kanssa halua jutella. Sillä on joku pakkomielen meistä varmaan. Missä se Torne on nytten? Laitetaan tälleen näin ja mennään nytten kertomaan salaisuus. Voitko nyt mennä mehdi pois? En halua sinun kanssasi jutella. Mut mehdi haluaa jutella ilmeisesti meidän kanssa. Suudellaan käsiä. No. Halaa. No niin, jes, nyt me oltais niinku kaksistaan, niin mennään sitten ihan vaan tänne näin. Istu ja juttele tässä. Toivotaan, että se nytten toimis. Hyvä. Jes, nyt näyttäis siltä. Eli laitetaan pause tuohon. Ja sitten täältä romanttinen hiero katso. No se ei anna meidän lähennellä, joten kuskutellaan ihan vaan hempeyksiä. Sitten hiero.
Jes, nyt näyttäisi siltä, että tämä homma vähän etenee. Kuskuttele hempeyksiä. Kutita armottomasti. Hei, tyyppi, mene pois. Hiero. Ja sitten nouskaa tähän näin. Juttele tässä. No niin, no. Ensisuudelma. Noin. Otetaan kuva tässä sitten. Näin. No niin, nyt meillä on sitten ensisuudelmakin. Ja tosiaan saatiin sitten se tehtyä. Ja pyydetään sitä poikaystäväksi. Yritetään vähän niinku kiipeillä. Yes, se onnistuu. Hyvä. Päivitetään sometila. Vähän kuuluisuutta lisää tälleen. Kehu ulkonäköä. Ja no, minnekäs sinä nyt matkustat? Hei, älä mene minnekään. Julista kuolematonta rakkautta. Voi ei, ja sulla on näköjään vessahätäkin. Ihanaa, julistat kuolematonta rakkautta vessassa. No, mikäs siinä? Eipä sitten käymään vessassa. No. Hyvä, ja meillä alkaa olemaan väsymyskin, joten pitäisi varmaan mennä kotiin. Ole viekoitteleva. Jutellaan vielä vähän aikaa ton Thornen kanssa. Ja nyt ne vois niin kuin ihan ilmaise kiintymystä. Ja ne vois ihan niin kuin nytten jutella niin kuin nyt siitä, että imartamme. Ja halaa hellästi. Syleile. Ja sitten täältä ihan vaan joku keskustele syvällisesti tai joku muu keskustele syvällisesti, niin nyt ne vois niinku siinä samalla sitten jutella siitä, että ois hyvä. No, siis samalla jutella siitä, että sen ois hyvä vaihtaa sitä juttua. No niin. Eli nyt ne juttelee siinä, että ois hyvä vaihtaa sitä agenttia. Ja suutele vielä Noin. Yes. Elikkä nyt mä vien Amalian kotiin ja nähdään sitten aamulla. No niin, eli Amalia heräsi ja just toi tämän serkku soitti tälle, että mä kuulin, että sä ja Thorne seurustelette, joten mä veikkaan, että se ei ole jäänyt sitten niin kuin Octavialtakaan kuulematta. Eli se voi nyt olla, että Octavia ei oikein pidä meistä, mutta me voitais niin kuin jossain vaiheessa varmaan, no en tiedä. Katsotaan, otetaanko me yhteen jossain vaiheessa Octavian kanssa, mutta kunhan me ollaan niin kuin saatu enemmän julkisuuden semmoista niin kuin valokeilaa ja muuta, niin me voitaisiin sitten suostutella Thorne jättämään sen perhe ja muuttamaan niin kuin yhteen meidän kanssamme. Mutta ei tehdä sitä ihan vielä. Jokohan se olisi syönyt, hyvää, siivoa vain se. Sitten se voisi tyhjentää ruokakupin ja täyttää sen. Missähän koko ajan se on? Koko nukkuu tuolla, voi toinen. Ja kirpputori olisi tänään, mutta me ei mene kirpputorille, vaan me soitetaan meidän tälle ystävälle ja kutsutaan se hengailemaan tänne. Ja me voitaisiin kutsua kyllä Saarakin, kun me ei ole Saarankaan pitkään aikaan oltu, niin vietetään semmoista vähän tyttöjen iltaa. Niinku piroista päivää. Näin. Tuleeko se Saara muuten? Tulee tuossa tuokkiossa, hyvä. Ja keskustele väriteoriasta ja yrittää rauhoittaa. Minnekähän se Saara nyt jäi? No, se jäi jonnekin.
Tää on meidän pestis, niin kun imarrellaan sitä ja näytetään valokuvia ja kysytään päivästä. Noin. Ja sä voisit katsoa tota vaikka elokuvaa. Kattokaa vaikka tota Hölmölän siskoksia näitten molempien kanssa. No niin, menkää vaan kaikki kolme katsomaan. Miksi te seisotte siinä? Istu siihen. Ja sitten voitte jutella siinä samalla. Tutustu ja tutustu. Niin. Hyvä. Myra, Mehdi. Okei. Okay. No niin, ja hyvä, että oot kuullut. Ja Tanaka soittaa. En mä nyt tule. Kiitoksia vaan. Jutellaan viileästä ilmasta. Noin, nyt me saatiin sekin tähän keskusteluun mukaan. Juoruillaan. Se juoruilee niinku niille, että ikinä arvaa, mitä tässä on tapahtunut, että Torne on tota... Joo, kyllä. Että Torne on niinku ihastunut muhun ja... mitä? Eli hei Amalia, olemme kuulleet, että olet tähtiainesta ja meillä olisi sinulle galaktinen tarjous. Kirstaa astronautin ura. Antaisimme sinulle pienen alkusysäyksen niin, että pääset heti alettumana Matelan kiertoradan spesialistina. Ei, me ei haluta vaihtaa meidän työtä. No niin. Siinä se nyt kertoo niille, että mitä on tapahtunut. Ja on silleen samaan aikaan, älkää nyt te, että olkaa hiljaa. Ja tota, otetaan yhteiskuva. Ja no niin. Kehotaan asua. Hyvä. Kerrotaan hauska juttu. Ja sitten tota, jutellaan aurinkoista säästä. Pystytäänkö me muuten tota, pyytää tältä... niin, Maria? Ei varmaan. Kertaa hauskin kohtaus. Noin. Sitten me voitais päivittää meidän Simstagram-tarinaa. Ja tota... missä se nyt on? Varaa julkema puhdistus. Okei. Mä en tiedä, nyt tommonenkin on. Mut siis ota valokuvakumppaninasi Kela. No niin. Eli otetaan kuva. Meidän pestiksen kanssa. Noin. Nyt on kuva. Ja sitten me voitais ottaa kyllä kuva ton Saarankin kanssa. Koska Saara on kumminkin meidän serkku. No niin. Vaikkei uskos, eivät ole yhtään samannäköisiä. Noin. Eikä siitä tullut joku onnistunut apua. Noin. Hyvä. Saatiinko me niinku joku valokuvaus? Joo, näköjään tasolle 2. Ja leiki. Tutustu. Anna nuolla naamaa. Hyvä. Ja nytkö meidän molemmat kaverit lähti? Joo. Ei se mitään. Kyllä tämä tästä. Ja sulla on vessahätä, joten käy vessassa. Ja sit vaihdetaan sitä agenttitoimistoa. Eli siirry uuteen näyttelijätoimistoon. No niin. Sitten. Okei, eli täällä on Mamakyky-toimisto. Tervetuloa Mimosa Auntereen perheeseen. Tiimimme tarjoaa sinulle samaa hoivaa ja opastusta kuin Mimosa tarjosi Valkokankaan legendoille, kuten Franz Risto Kapulalle ja Anni Kupaletille. Edut, kytköksiä historialliseen ja musiikallisen tyylilajiin ohjaajiin avaavat aloittaville näyttelijöille mahdollisuuksia tällaisiin keikkoihin. Lohdutusta tarjotaan epäonnistuneen koeesiintymisen jälkeen. Sitten on napakymppikykytoimisto. Napakymppikykytoimisto edustaa vain parhaita, niitä, jotka tekevät parhaansa ja niitä, jotka vaativat parasta. Ikoniksi ei kuitenkaan nousta ilman hikäkyyneleitä ja lukuisia vaatteiden vaihtoja, kuin näitä ikkunan mallinukella muotiviikolla. Edut parempi palkkia draama- ja toimintakeikoista parhaan katselujen TV:ssä ja elokuvissa. Mennään tänne napakymppitoimistolle, eli katsotaan mitä täällä sitten lukee.
Onnittelut Amalia. Sinua edustaa nyt parhaimmiston paras napakymppikykytoimisto. Odotamme, että edustat meitä niin kuin me edustamme sinua. Pysy liikkeellä, työskentele ahkerasti, ala ansaita palkintoehdokkuuksia. Käännä paras valot puoleesi ja ansaitse kahisavaa, josta me saamme sievoisen osuuden. Joku agenteistamme soittaa sinulle pieniä tarjoukoja esiintymisiä taitoisi vastaaviin rooleihin. No sehän on hienoa, joten voidaan käydä vessassa ja mennään kylpyyn. Toisaalta me voitaisiin kyllä ihan niinku itsekin hommata itsellemme keikka, mutta Amalia voisi niinku ajatella, että pitää semmoisen rennon sunnuntain tässä nytten. Ja se voisi hei. Elää siellä roskissa pyöri, kuule nyt yhtään. Niin, rennon sunnuntain tässä kutsutaan vielä toi Thorne käymään meidän luona iltaa viettämään. Mika soittelee. No niin, joo. Eli ei me oteta tätäkään vastaan. No niin, voisitko nyt pikkuhiljaa niin kuin peseytyä? Ja hyvä, sä nyt koulutit sitä, mutta siis kutsutaan Thorne nyt hengailemaan tänne näin. Ja se tulee tossa tuokiossa, mikä on hyvä. Ja sieltähän hän saapuukin. Mennään sitten juttelemaan sille. Hyvä. Ja keskustellaan ruoanlaitosta. Ja sitten romanttinen kohtaus. Voitais vähän harjoitella tässä niin kuin näyttelijäkin. Vaikka ei se nyt ehkä niinku hirveästi toimi tässä omassa eteisessä. Mä katson, että se pyörtyy. Mutta ei nyt onneksi ihan. Eli katsotaan sitten lemmenkiemuroita tämän peilin kanssa. Tulee vain tänne kultaseni istumaan. Ja meidän koira haisee. No, tulee tänne. Kehu ulkonäköä. Hyvä, tulee vaan siihen niin, voitte niinku samalla sitten vähän niinku hieroja. Noin. Muhinoi vähän sen kanssa siinä samalla. Kuskuttele hempeyksiä. Kutita. Suutele. Ilmaise kiintymystä. Noin. Hyvä. Hiero. Mä mietin, että sen voisi tehdä periaatteessa silleen niin, että ne sitten saa vaikka vahinkovauvaa alun tai jonkun semmosen. Mut hei, te voisitte nyt kyllä kokeilla pelehtiä. No niin, yes, se onnistuu. No niin, yes. Mutta tämä osa on hyvä lopettaa tähän näin, eli me päästiin pelehtimään Thornen kanssa, ja tosiaan katsotaan meidän suhdepalkkia nopeasti. Eli Thorne on meidän poikaystävä, ja me ollaan sielun kumppanit. Ja me tehdään tätä oikeastaan vain siksi, että me toivotaan, että me päästään kiipeämään korkeammalle tuossa julkisuuspylvässä, mutta kuka tietää, jos tulee joku toinen ja vielä korkeampi julkis, niin voihan se olla, että me vaihdetaan lennosta. Mut ensi osassa hommataan meille keikka ja mennään sitten uudelle keikalle uuden toimiston kanssa ja tälleen näin. Mut kiitos kun katsoit tän osan ja jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on moikka moi!